Tää on tästä uutta, mitä on kokeillut. Okei. Markus, sekoita pakka ihan ensin ihan miten haluat. Jes, sit sano mikä tahansa kortti. Risti kakkonen. No siinä. Ja sanois mikä tahansa kortti. Pata kymppi. Joo. Siinä katos otas nyt. Niin joo, kyllä tuossa rannan puolella tässä on budjettia. Joo. Tuolta. Ja sano mikä tahansa kortti. Hertta 7. Ota mistä tahansa. Tää vielä. Sano mikä tahansa kortti. Hertta akka. Nosta itse ihan mistä tahansa korttia. Näitä. Tajuton.